Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. Jukka Karjalainen, harjoituspeli Seinäjoella päättynyt SJK 3-1 voittoon. Mitä ajatuksia matchista? No tietysti tappio harmittaa aina. Aina kun mennään kentälle pelaamaan peliä, niin pelataan voitosta. Mutta kyllä päällimmäisenä kuitenkin on niin kuin enemmän jäi käteen positiivisia asioita kuin negatiivisia asioita. Nosta muutama positiivinen juttu, mitä jäi mieleen? No kyllä ensimmäisen puolen pelaaminen, joka oli niin kuin aika hyvä tempoista peliä, niin pelattiin mun mielestä hyvin ja saatiin luotua hyviä maalipaikkoja. Ja prässi toimi osittain aika tehokkaasti. Harmi vaan, että sitten kaveri sai semmoisen maalin johtomaalin puukoppimaalin puolen loppuun, että ehkä mekin oltaisiin ansattu yksi maali siinä. Ensimmäinen eka peli, tämmöinen kova eka peli, ja kova mentiin, niin täytyy olla tyytyväinen näihin. Niin, että peli vastasi vähän niin odotuksia? Joo, kyllä, ilman muuta. Tiedettiin, että se tulee aika kova jengi vastaan, ja saadaan niin parantaa viime viikon peleistä ihan selkeästi. Jätkät oli kans siitä hyvin tietoisia ja pystyttiin mun mielestä tekemään asioita paremmin. Eli näytti myös fyysisellä puolella, totta kai tuli jonkin verran vaihtoakin, mutta ei loppunut jalat missään vaiheessa. Ei, olen tosi tyytyväinen siihen, että ollaan onnistuttu silläkin puolella hyvin. Tietysti se näki sen toisen puolen ja alussa näkyy, että kaveri heitti 8 uutta jalkaa, uutta pelaajaa kentälle tuorella jalalla. Se näkyy siinä toisen puolen alussa meidän pelaamisessa ja pelikuvassa ylipäätänsä. Mutta ei missään vaiheessa niin kuin jouduttu jalkojen takia antautumaan. Viikon päästä sitten alkaa niin sanotusti tosi pelit Suomen Cupi Kokkolassa. Tästä on varmaan hyvä jatkaa sinne. On tosi hyvä jatkaa. Saatiin taas tärkeää tietoa, missä mennään tällä hetkellä. Pystytään alkaa reenaamaan jo niin kuin eri osa-alueita lisää. Ilman muuta. Tosi hyvillä mieleen ensi viikkoa.